Tällä videolla esitetään tutkittuja, tehokkaita ja turvallisia keinoja siihen, kuinka voit aivan itse hallita paremmin verensokerisi joko luontaisilla tuotteilla, tutuilla hyvin edullisilla lähes kaikista kaupoista löytyvillä mausteilla tai jopa täysin ilmaisilla keinoilla. Kriteereinä tällä videolla esitetyille keinoille on muun muassa se, että riippumattomat tutkimukset ovat osoittaneet niiden todistetusti toimivan ja ne ovat lisäksi kaikille turvallisia käyttää. Niillä ei siis ole tiedossa olevia haittoja. Tällä videolla esitetään, kuinka voit käyttää kaneelia, etikkaa ja berbeриiniä alentamaan mahdollisesti koholla olevaa verensokeriasi. Videolla esitetään tehokkaat annokset. Lisäksi bonuksena on käyty läpi se, toimiiko usein kehuttu kromi oikeasti tutkimusnäytön perusteella verensokerin hallinnassa. Videon lopuksi käydään vielä lyhyesti läpi täysin ilmaiset keinot verensokerin hallintaan. Kaneeli on kaikille tuttu mausteena. Hyvän makuisen lisäksi kaneelilla on myös erittäin positiivinen vaikutus koholla oleviin verensokereihin. Meta-analyysien eli lukuisista eri tutkimuksista tehtyjen yhteenvetojen perusteella kaneelijauhe ja myös kaneeliuute laskevat merkittävästi paastoverensokeria. Ensimmäisen meta-analyysin mukaan keskimääräinen verensokerin lasku on noin 0,5 millimoolia per litra. Käytännössä siis, jos verensokerisi on 7,0 millimoolia per litra, laskee kaneellisen arvoon 6,5 millimoolia per litra. Toisen meta-analyysin mukaan verensokerin lasku olisi vieläkin merkittävämpää, eli peräti noin 1,3 millimoolia per litra. Siis jos verensokerisi olisi ennen kaneelin käyttöä 7,0 millimoolia per litra, laskisi noin tasoon 5,7 millimoolia per litra. Lisäksi erittäin tervetulleena bonuksena kaneeli oikaisee samalla myös veren lipidiarvoja kuvassa esitetyllä tavalla. Niin sanottu normaali kaneeli sisältää kumariinia, joka on maksalle haitallista. Tämän takia pidempiaikaiseen käyttöön kannattaa valita Ceylon-kaneeli, joka ei juurikaan sisällä kumariinia. Kaneelilla ei sinällään ole tutkimuksessa todettu olevan haittoja, se ei siis myöskään laske verensokeria liian alas, mutta edellä mainittu kumariini kannattaa huomioida kaneelin käytön yhteydessä. Tutkimuksessa yleisesti käytetyt annokset ovat olleet 120 mg–6000 mg, eli aivan normaali maastokäytön luokkaa. Käyttöjaksot tutkimuksessa ovat olleet 4–18 viikkoon. Halutessasi voit tutustua tutkimuksiin tarkemmin PubMedissa alla olevilla PMID-tunnuksilla. Etikan osalta on tehty meta-analyysiä sen vaikutuksesta verensokeriin ja veren lipidiarvoihin. Ensimmäisessä meta-analyysissä keskityttiin omenaviinietikan vaikutuksiin. Tutkimuksessa havaittiin, että ruokalusikallinen eli 15 ml omenaviinietikkaa 8 viikon aikana vaikutti merkittävän suotuisesti paastoverensokeri- ja veren lipiditasoihin. Paastoverensokeritaso laski keskimäärin 0,44 millimoolia per litra ja kokonaiskolesteroli 0,33 millimoolia per litra. Toisessa meta-analyysissä havaittiin, että ylipainoisilla terveillä koehenkilöillä laskivat triglyseridit 0,23 millimoolia per litra ja paastoverensokeri peräti 1,96 millimoolia per litra. Samansuuntaiset, mutta vähäisemmät vaikutukset todettiin tyypin 2 diabeetikoilla. Tässä toisessa meta-analyysissä käyttöjakso oli myös keskimäärin 8 viikkoa, mutta tutkimuksen kohteena ei ollut vain omenaviinietikka, vaan myös muut etikkahappoa sisältävät tuotteet. Meta-analyysiin sisältyneissä tutkimuksissa etikkahappomäärät vuorokautta kohti vaihtelivat välillä 750–3600 mg. Tässä on siis oleellista huomata, että verensokeriin ja lipideihin suotuisesti vaikuttava aine on nimenomaan etikkahappo, joten käytössä voi olla siis muutakin kuin vain omenaviinietikkaa. Esimerkiksi väkiviinaetikka sisältää yleensä 10% etikkahappoa, joten 750 mg etikkahappoa tulee 7,5 grammasta, eli puolesta ruokalusikallisesta väkiviinaetikkaa, jonka voi sekoittaa esimerkiksi veteen ja juoda sen jälkeen. Saman määrän saa myös noin ruokalusikallisesta omenaviinietikkaa. Myöskään etikkahappoa sisältävillä tuotteilla ei tutkimuksessa ollut todettuja haittoja. Luontaistuotepuolelta löytyy myös tehokas kohonneiden verensokeriarvojen ja lipiditasojen laskija, eli berberini. Tästä on hyvänä esimerkkinä satunnaistettu metformiinikontrolloitu kliininen tutkimus, jossa koehenkilöiden määrä oli 36. Näillä koehenkilöillä oli hiljattain todettu tyypin 2 diabetes.
Berberiniannoksella 500 mg 3 kertaa vuorokaudessa yhteensä 13 viikon ajan laski HbA1c-arvoa, eli siis niin sanotun pitkäaikaisen sokeriarvoa, 9,5% 7,5 prosenttiin, paastoverensokeria 10,6 millimolista per litra 6,9 millimooliin per litrassa ja aterian jälkeistä sokeriarvoa 19,8 millimoolia per litrasta 11,1 millimooliin per litra. Eli yhtä tehokkaasti kuin verensokeriläke metformiini. Saman tutkimuksen mukaan berberini laski veren triglyceridiarvoja 1,13 millimoolista per litra 0,89 millimooliin per litra ja kokonaiskolesteroolia 4,4 millimoolia per litrasta 3,83 millimooliin per litra. Toisessa tutkimuksessa berberini laski triglyceridia 2,51 millimoolista per litra 1,61 millimooliin per litrassa. Kokonaiskolesteroolia 5,31 millimoolista per litra 4,35 millimooliin per litra ja LDL-arvoja 3,23 millimoolista per litra 2,55 millimooliin per litrassa. Myös tehdyssä meta-analyysissä on saatu samanlaiset tulokset, ja mikä parasta, berberinilläkään ei ollut havaittuja haittoja. Kromi on suosittu aine makean himoa vähentämään ja verensokeritasoja tasaamaan, mutta kuinka se todellisuudessa vaikuttaa verensokeritasoihin riippumattoman tutkimustiedon perusteella? Erään satunnaistetun kontrolloidun tyypin 2 diabeetikoille tehdyn tutkimuksen mukaan kromiannoksella 42 mikrogrammaa vuorokaudessa saavutettiin merkittävä pitkäaikaisen sokerin alenema, eli 9,5% 6,9%. Toisessa placebo-kontrolloidussa tutkimuksessa havaittiin, että kromipikolinaatto lisää 600 mikrogrammaa vuorokaudessa vaikutti edullisesti verensokerin hallintaan huonossa tasapainossa olevilla tyypin 2 diabeetikoilla. Tältä pohjalta voidaan ehkä sanoa, että tutkimusnäytön perusteella kromi voi parantaa sokeritasapainoa tyypin 2 diabeetikoilla, mutta lopulta tutkimusnäyttö on melko vähäistä ja osittain ristiriitaista ja sitten toistaiseksi riittämätöntä. Jos siis et ole tyypin 2 diabeetikko, ei kromin lisästä todennäköisesti ole verensokerin hallintaan hyötyä ja tyypin 2 diabeetikoidenkin osalta lisätutkimus on tarpeen. On myös syytä todeta, että muita ja kaiken lisäksi aivan ilmaisia keinoja verensokerin ja veren rasva-arvojen hallintaan ovat liikunta sekä ylipainoisilla henkilöillä laihdutus. Näillä molemmilla on oikein suoritettuna pelkkiä hyötyjä. Lopulta melko vähäinenkin päivittäinen liikunta, jopa vain muutamien minuuttien kävely tai hyötyliikunta on erittäin hyväksi terveydelle, jos muuten elämäntapa on hyvin passiivinen. Liikunnan ei siis tarvitse olla hikiliikuntaa. Myöskään laihdutuksen osalta mitään isoja kilomääräisiä muutoksia ei tarvita, vaan yleensä jo hyvin maltillinen painonpudotus on merkittävä terveysteko.